Olemme aloittaneet paluumatkamme Campoamorista kohti pohjoista mantelipuiden kukkiessa. Rannikolta lähdettömme maisema oli vähitellen kohonnut 200 metriin, mutta sitten eteemme tuli vuoristo. Saragossan Ibis oli täynnä, mutta ajoimme kaupungin läpi ja moottoritietä 10 kilometriä löytyi tienvarsi hotelli Zuerasta. Emme näe mitään, mutta kai se... Miten? Hueskan jälkeen alkoi Pyreneille nousu. No pois se edestä. Emme näe mitään, mutta kai se... Lähestymme Ranskan rajaa. Mä panin päälle. Pysähdyimme välillä kuvaamaan. Pysähdyspaikkoja on kuitenkin usein harvassa.
Joo, se oli alle 20 kilometriä Ranskaan. Saavuimme Poon kaupunkiin, ajoimme sen läpi, söimme hampurilaisen ja löysimme Etap-hotellin Leskaarista. Huomenna ajamme Poitiehen. Ajelimme pienempää päätietä toinen toistaan seuraavien kylien läpi. Taukopaikkaa oli hyvin vaikea löytää. Tässä vihdoinkin sellainen.
Poitiers oli ranskalaisen hotelliketjun kolme hotellia rinnakkain, Formula Halvin, Etap, sitä seuraava ja Ibis, sitä seuraava hinnassa ja laadussa.